Tervetuloa MTK-järjestämään videohaastatteluun, jonne on kutsuttu kaikki MTK-yhdistyksien ja metsähoitoyhdistyksien jäseninä olevat Pirkanmaan vaalipiirin eduskuntavaaleissa olevat ehdokkaat. Minä olen Visa Merikoski ja toinen haastattelija on Mikko Kriikko. Meidän seurassamme on ehdokas, joka esittelee itse itsensä. Kiitos ystävällisestä kutsusta saapua tähän haastatteluun. Minä olen Sarvijärven Minna. Luokanopettaja, kasvatustieteiden maisteri ja maatilan emäntä Kurusta, Ylöjärveltä. Tervetuloa myös minun puolesta. Kerro vielä lyhyesti, mikä on sun yhteys MTK:hon tai metsähoitoyhdistykseen? No, mähän on entinen Maajussi Morsian vaimo jo 25 vuotta ja on kotosi maatilalta. Meillä oli Etelä-Pohjanmaan ensimmäinen metsätilaksi rekisteröity maatila, eli juuret on vahvasti maaseudulla. Toimittiin isännän kanssa ensiksi nuorissa tuottajissa ja sitten meidät valittiin vuoden tuottajiksi Kurussa. Nyt sitten on lähinnä talkoolaisena, kun tätä muuta rientoa on niin valtavasti MTK:n puolesta. Mutta sitten metsänhoitoyhdistyksessä on ensimmäistä kautta Pohjois-Pirkan metsänhoitoyhdistyksen valtuutettuna ja siellä sitten myös valmistelevan valiokunnan jäsen. Että asia kiinnostaa kovasti. Aika laajalla skaalalla mukana. Sehän on hyvä. MTK on tehnyt jäsenille tärkeistä asioista 10 teesiä avuksi ehdokkaille. Olet niihin varmastikin tutustunut. Mutta jos pitäisi valita yksi, niin mitä pidät näistä kaikista tärkeimpänä? Mikä on tärkeä teesi? Et sitten yhtään helpompaa kysymystä keksinyt tähän alkuun. Että 10 teesiä, niin mun mielestä te olette saaneet hyvin kiteytettyä todella keskeiset ja tärkeät asiat. Näihin ja toivonkin todella, että äänestäjät tutustuu näihin 10 teesiin. Mutta jos nyt ihan pakko on jokin valita, niin mä aloitan tuosta 4:nnestä, jonka on otsikoitu, että tee maaseudun yrittäjyydestä houkutteleva, omistajavaihdoksia ja osaamista tarvitaan lisää. Koska siihenhän tämä kaikki oikeastaan kulminoituu. Meidän täytyy huolehtia siitä, että meillä on aivan loistava perusopetus, että lapset on valmiina jatko-opintoihin ja elämää varten, että meillä on syy-seuraussuhteet selvillä, hiilen kiertokulku olisi tosi hyvä juttu opettaa ihan aluksi, ja sitten syntyvyyttä täytyy saada nostettua, ja niin, että ei yksikään syrjäytyisi, koska yksin asuminenkin on tosi iso haaste tällä hetkellä. Mutta kun täällä puhutaan omistajavaihdoksista ja osaamisen lisäämisestä, niin ihan omasta kokemuksesta tiedän, että sukupolvenvaihdoksiin täytyy valmistaa ja valmentaa ja tehdä sukupolvenvaihdokset mahdollisimman helpoksi ja tukea niissä. Puhutaan myös omistajavaihdoksista, eli ei pelkästään se niin, että se sama suku jatkaa, vaan että omistajat vaihtuvat. Ja osaamista tarvitaan lisää. Meillä on aivan loistavat toisen ja kolmannen asteen oppilaitokset, mutta onko ne saavutettavissa? Ja mitenkä sitten niiden osaamista voitaisiin hyödyntää vielä enemmän? Meillä täytyy olla tutkimusta, kehitystä, innovaatiota ja tuoda sitä rohkeasti eteenpäin niin, että haastetaan nämä kaikki ilmastoteot ja muuten niin, että Suomessa saadaan edelläkävijä monella tapaa, koska kyllähän tiedetään, että ruoka ja energia tulee maaseudulta ja tämä on aivan keskeinen juttu, eli sen valkaan ensimmäiseksi. Hyvä. Kyllä kelpaa. Tässä tuli jo aika paljon konkreettisia asioita, mutta miten sitten kansanedustajana edistäisit näitä asioita itse asiassa, näitä konkreettisia sinänsä asioita, mitä äsken mainitsit. Sen lisäksi, että mä olen luokanopettaja, niin mä olen opiskellut myös metsämielivalmentajaksi. Mä olen neuropsykiatrinen valmentaja ja erätaukodialogikouluttaja ja olen opiskellut toiminnallisen S2-ohjausta. Eli S2 on sitä, kun vieraskielisillä opetaan suomen kieltä. Eli mä olen yrittänyt niin vahvistaa omaa osaamista sillä, että olisi ymmärrys ja taito nähdä asioita laajasti. Ei kannata mennä niin kuin lahut silmillä ja läpät korvilla, vaan että täytyisi opetella näkemään niin, että mitä paremmin, mitä aikaisemmin näihin asioihin kiinnittää huomiota, niin sitä parempi on kaikille.
Mä oon myös hyvinvointialueella aluevaltuutettuna ja siellä monipalveluvaliokunnan jäsen, eli semmoisten ihmisten asioita pyöritellään, mitkä on paljon palveluita käyttäviä. Niin siinä, jos jossakin huomaa sen, että meillä ei ole varaa yhtäkään paristaa tästä kelkasta. Ja sitten vielä niin, että työllistymistä on tuettava, työllistämistä on tuettava, koska työtähän meillä riittää. Mutta tämä meidän järjestelmä on tehty niin monimutkaiseksi ja raskaaksi, että kyllä mä niitä helpottaisin. Voisin pitää taas joku byrokratian purkutalkoot, niin tuutteko miehet mukaan? Kuulostaa hyvä, että tässä ollaan mukana ilman muuta. Sovitaan tässä sitten saman tien. Niin. No niin, kuulostaa hyvältä. Tämä on inhottavaa totta kai aina valita 10 teesistä yksi, mutta jos saisi valita 2, niin mikä olisi ollut sitten se toiseksi tärkein? No tiedetään, että kun liityttiin EU:hin, niin me luvattiin soveltaa sitä säädöstä tai sitä sääntelyä paikallisiin olosuhteisiin. Eli se, miten me sovelletaan niitä, sitä tulevaa sääntelyä paikallisiin olosuhteisiin on tärkeää, mutta on tärkeää myös päästä pureutumaan niihin, kuinka sitä sääntelyä siellä tehdään. Eli näkisin sen, että houkuttelevaa olisi vastata kakkoseksi toi terästä EU-vaikuttamista, kansallista päätäntävaltaa vahvistettava, mutta mä valkkaan sen kannustan metsänhoitoon. Eli kun täällä kolmantena teesinä on kannustan metsänhoitoon, luot hyvinvointia, niin jos olette joskus käynyt lentomatkalla, niin huomaatte, kun laskeudutaan tai noustaan Suomen maan kamaralta, kuinka valtavasti meillä on metsäomaisuutta ja kyllä meidän täytyy sitä opetella hyödyntämään entistä enemmän. Yhdessä metsätilaisuudessa kuulin semmoisen tosi hyvän vertauksen, että meidän täytyy opetella myymään mettä moneen kertaan. Se oli mun mielestä hyvä, kun mä oon niin läheltä lajiaa kotosi, että mä oikein nautin tämmöisistä tilanteista, että myydään sama tuote moneen kertaan. Mutta se, että kun mä opiskelin metsämielivalmentajaksi ja olen nyt sitten ohjannut muutamia metsäretkiä vieraiden kanssa, niin se on kuulkaa yllättävää, minkälaisiin asioihin ihmiset kiinnittää huomiota. Että me vierailutaan tosi kovaa vauhtia aivan perusasioista, aivan niin kuin käytännön perusasioista ja sitten myös metsäluonnon hyödyntämisestä. Hyvä, erinomainen vastaus. Pirkanmaan vaalipiirissä on korostunut nämä niin kaupunkien kasvu, tämän energian, aurinkoenergian ja muun energian niin kuin linjavaatimukset, kaikki tällaiset, niin luonnonsuojelualueiden lisääntymiset, tämmöiset. Ne on tuonut esille, että lunastuslain heikkoudet, sit on yritetty uudistaa monta kertaa, se kaatui tälläkin hallituskaudella, niin miten sitä sinun mielestäsi pitäisi parantaa tai muuttaa lunastuslakia? No mä näen sen niin, että muun muassa MTK tekee valtavan hyvää työtä sen asian esillä pitämiseksi ja sitten niiden epäkohtien esille tuomiseksi. Että mä luottaisin kyllä sumeesti näihin asiantuntijoihin, mitkä tietää pitkältä ajalta, kuinka tähän tilanteeseen on ajauduttu. Että mulla ei suoraan ole antaa mitään semmoista yksilitteistä ohjetta tai neuvoa, vaan se, että kyllä maanomistajan oikeuksista tulee pitää kiinni ja niitä tulee vaalia. Ja sitten kun tiedetään, että maankäytön sektori on se, mikä tällä hetkellä kovasti meitä kuormittaa, niin että pidettäisiin kohtuus mielessä. Että joka vaiheessa olisi se kohtuus, niin kuin se päällimmäinen kortti pakassa. Mutta siitä maanomistajien oikeuksista pitäisiin kiinni ja sitten se, että on hyvä, että näitä energiamuotoja kehitetään niin, että päästään irti fossiilisista. Eli se on hyvä asia, mutta ei saa unohtaa näitä lunastuslain epäkohtia. Sellainen käytännön kysymys taas vähän kiusaan sua sillä, että kun tämä on tosiaan kaatunut monta kertaa ja eduskunnassa ei ole löytynyt sellaista enemmistöä, että sen saisi mennä lävitse, niin mikä sun konkreettinen keino kansanedustaja, että miten sinä houkuttelisit muiden puolueiden edustajat tämän lain taakse, koska olisi aika paljon helpompaa todennäköisesti toteuttaa erilaisia hankkeita, jos maanomistajan oikeusturva toteutuu. Kaikessa päätöksenteossa pätee tämä sama, että mitä etämpänä on siitä päätettävästä asiasta, sitä helpompaa on tehdä päätös. Ja mitä lähemmäksi se päätettävä asia tulee, niin sitä
niin kuin enempi pystyy perustelemaan järjellä niitä asioita. Eli kyllä mä, niin kuin, mitä tulee näihin EU-metsäkeskusteluihinkin, niin toisin niitä ihmisiä siihen tilanteeseen, sen tilanteen äärelle, että ne näkisivät käytännössä, miten tämä homma on ollut ja kuinka tätä hommaa tulisi parantaa ja kehittää. Mutta että yksin ei politiikassakaan kukaan tee mitään, että se on äärimmäisen tärkeää, että saadaan muutkin sille linjalle ja näkemään ne epäkohdat, mitä käytännössä meillä on. Ei ole ainut asia tämä lunastusasia. Aivan. Tuo kuulostaa hyvältä, että tuodaan ne ideat ja ajatukset myös konkretia. Erittäin hyvä vastaus. Ehkä tässä lopuksi vielä, niin mikä on sun ydinviesti tai viesti NTK-laisille, jos kiteytät sun ydinviestin muutamaan lauseeseen? No, me ollaan nyt täällä MTK:n tiloissa tätä nauhoitusta tekemässä, mutta mä kyllä silti kehtaan sanoa, että meillä on peiliin katsomisen paikka. Älkää miehet ottako tätä moitteena, vaan tsemppauksena, että te teette aivan valtavan tärkeää työtä. Meidän täytyy saada jäsenet hereille, meidän täytyy saada järjestäytymisaste pidettyä todella korkeana, meidän täytyy heittää palloa tuonne eteenpäin. Ja olla niin kuin valtavasti yhteistyössä joka puolelle. Mutta että järjestäytymällä ja järjestöjen voimalla me päästään tästä kuivin jaloin eteenpäin. Kiitos. Oikein paljon kiitoksia Minna sulle ja menestystä vaaleihin. Kiitos. Olen tässä haikeamassa 4 vuoden määräaikaista pestiä ja toivon, että tulen valituksi.